Vuonna messuille tuotu nytten, tai täällä messulla lanseerataan muutamia uusia kemikaaleja. Eli aikaisemminhan tämä Mirkan systeemi on perustunut oikeastaan puhtaasti tuohon mekaaniseen työstöön. Eli mihinkään ei poistu se vanha systeemi, että vesi hiotaan ja sitten myllytetään. Mutta uusi systeemi, mikä nyt on tullut, että vahan korvikkeeksi on tämmöinen keraaminen pinnote nyt keksitty. Ja se löytyy tämmöistä pienestä purkista. Se on autopuolella jo yleistynyt aika pitkälti, kaiken maailman TFC-coatingia ja mitä näitä on kaikkia pinnotteita nyt ollutkaan. Ja nyt se on tullut sitten veneisiinkin. Ja saavutetaan se etu etenkin tämmöisissä sinisissä mustissa raidoissa. Yleensä ne on just nämä punaiset, vihreät, kaikki sävylliset keelipinnat sellaisia, että ne haalistuu jo ennen kuin kokonainen veneilykausi on ohi. Elikkä jos on oikein aurinkoinen kesä, niin saattaa puolikautta kestää ja sitten siitä alkaa taas liituuntumaan se keelipinta. Niin nyt saadaan tuolla pinnotteella saadaan siihen semmoinen suojakalvo siihen päälle, että se pysyy kokonaisen kauden sitten ihan kirkkaana ja siistin näköisenä. Ja toinen juttu, mitä on nyt uutena tullut Mirkalta, on tässä on paria pesuainetta. Eli oksaali happopohjainen pesuaine, Marine Deep Clean. Mä luulen, että ennen tulevaa veneilykautta niin alkaa löytyä jo rautakaupoista kaikilta Mirkan jälleenmyyjiltä tätäkin ainetta. Ja tätä voi käyttää oikeastaan pääasiassa sillä tavalla, että kun vene nostetaan ylös sitten, kun kausi alkaa olla ohi, ja se on se keltainen raita tullut sitten tuonne vesilinjan tuntumaan, ja vesilinjan alapuolelle kanssa, jos on oikein pahasti näkkiä sun muuta, niin sinnekään oikein hyvin toi oksaalihappopohjainen pesu. Jos on oikein likainen, niin voi käyttää ihan raakana, mutta toimii edelleen, vaikka se on latrattu 1:10 veden kanssa, niin toimii edelleen puree. Ja oksaalihappopesun jälkeen, jos on ihan ok kunnossa, katsotaan, että vesilinja alapuoli on putsattu, niin kylkiin sit se on tämä boat wash, eli ihan perusveneissamppo. Jos on pikkusen kirkastetta mukana, tämä jättää semmoisen ihan siistin pinnan siihen. Poistaa kaikki epäpuhtaudet, mitä siinä on. Ja sen jälkeen, jos on nyt vaha pettänyt siinä sinisissä raidoissa, tai jos vaikka valkoisestakin on kiilto lähtenyt pois, niin se oikeastaan tämän venesampoon jälkeen sit arvioidaan se pinta, että josko se olisi myllytystä vailla. Jos on pahasti liituuntunut kylki, niin sitten suosittelen, että käydään sillä Mirkan systeemillä läpi se. Eli vesi hiotaan ensin epäkeskohiomakoneella karkeudella 2000, sitten 4000, jonka jälkeen myllytetään se kiilotuskoneella ja sillä Polarsain 10-tahnalla kiiltäväksi. Ja oikeastaan niin vaaleat pinnat on semmoisia, että sinne monesti valkoisen kelkout pintat, siihen riittää monesti se ihan pelkkä kiilotus, että ei tarvitse sitä hiontaa ollenkaan, mutta tosiaan niin kuin sanoin, että jos on pahasti liituuntunut tuommoinen sininenkin sävy, niin se vaatii sen hionnan, että saadaan ikään kuin yhdenmukaisen näköinen tehtyä siitä pinnasta, ennen kuin aletaan sitä kiiltoa tekemään siihen. Jos aletaan suoraan kiilottaa semmoista kiilotuskoneella semmoista oikein liituuntunutta keilipintaa, niin siitä kiilosta tulee monesti vähän semmoinen epätasainen, että se voi olla toista kohtaa vähän erinäköinen sitten. Mutta kun vesi hiotaan ne pohjat kuntoon, niin se on helposti kiilottaakin. Ja tosiaan, nyt jos ajatellaan, tämä vene nyt on aika hyvässä kunnossa, oikeastaan erittäin hyvässä kunnossa, niin jos ajatellaan, että tämä olisi nyt sitä pintaa, että se on kiilotettu, niin kuin onkin kiilotettu, ja se olisi nyt sitä vahaa vailla. Eli sitten kun päästään siihen vaiheeseen, niin otetaankin sitten tämä pinnote. Eli tästä on nyt kahdenlaista versioa tästä Mirkan uudesta pinnotteesta. Siitä on kuluttajaversio, ja sitten on ihan ammattikäyttöön, mitä kuluttajille myydään vain valmiiksi asennettuna. Ja se on sitten tämä Pro-pinnote. Ja tätä saa ainoastaan sellaiset asentaa, ketkä on käynyt Mirkan järjestämän koulutuksen. Niin kuin tuossa aikaisemmin
olikin puhetta, että mä oon tosiaan Kuopiosta itse venealan yrittäjä ja mä kävin sen nyt sen koulutuksen, niin innolla ottelen. Mulla on itsellä sellainen musta vene, joka on joka vuosi saa olla myllyttämässä sitä, jos se haluaa pitää niin kuin siistin näköisenä, niin jännityksellä nyt oottelet, että pääsee kokeilemaan tätä uutta ainetta siihen. Mutta tämä kuluttajaversio, niin täällä me ei nyt valitettavasti pystytä sitä demoomaan, koska siihen tarvii painepesuria sen aktivointiin. Mutta lyhykäisyydessään se asennetaan siten, että suhutetaan tätä sieneen ja sitten pyyhitään se tasainen kerros joka kohta. Jos tehdään työ ulkona auringonpaisteessa, muutamia metrejä edetään kerralla, sitten tarkkaillaan sitä, että se ei pääse liikaa nahkottua siihen veneen pintaan. Ja mielellään pikkusen kosteet saa olla ne pohjat siinä ennen kuin aletaan levittää. Ja kun se on levitetty, sen jälkeen painepesurilla huuhdotaan kunnolla se pinta puhtaaksi siitä. Ja kun se on huuhdottu painepesurilla, sitten isolla mikrokuituliinalla käydään läpi se, pyyhitään se siistiksi se pinta. Ja noin 12 tunnin aikana siihen kovettuu semmoinen siisti kalvo. Kalvon paksuutta voi hakea lisää toistamalla tämän työ ihan uudestaan. Mutta yksi kalvo pitäisi riittää sen veneilykauden ihan hyvin. Mutta sitten voitaisiin oikeastaan kokeilla tämä Proota. Eli tämä Pro nyt on sellainen, että tämä on pikkusen paksumman kalvon muodostaa vielä tuohon veneeseen. Ja tämä on sellainen aine, että tämä ilma, eli happi, toimii tavallaan katalyyttinä tässä. Eli kun tämä runtataan auki tämä purkki, niin tämä täytyy käyttää siihen yhteen veneeseen sitten. Eli tämä muodostaa semmoisen ikään kuin pikkusen lasisen pinnan tuohon veneen kylkeen. Eilettään tuossa käsiteltiin jo tätä, tuossa missä näkyy tämä liina, niin tästä on tämä sininen tai musta raita niin otettu tuonne ihan perään asti. Eli toi on eilen levitetty. Ja tämäkin on, sanotaan, että kun se saa vielä vuorokaudenkin olla tuossa, niin se kovettuu tuo aine tästä. Että se on, ei saisi vuorokauteen, ainakaan vuorokauteen ei saisi laskea veteen, kun on laitettu tämä pro-pinnote. Mutta. Tämä on siinä mielessä aika, voisi sanoa, että arka aine, että tälle viittämisessä täytyy olla aika tarkka. Ensinnäkin siinä sama homma oikeastaan kuin tuossa, että katso, että sitä tulee tasainen kerros joka kohtaan. Ja tämä ammattilaisversio on sellainen, että tämä aika äkkiä alkaa kovettua. Ja jos tämä pääsee liikaa kovettumaan, se on ihan kuin sanotaan 5-6 minuuttia, niin se alkaa jo lasittumaan tämä aine. Ja jos se pääsee kovettumaan liikaa, niin sitten se täytyy ihan kuivahioa pois tuosta veneen päältä. Ja tuossa kuluttajaversiossa on oikeastaan sama juttu, että ei sinänsä haittaa, jos tätä joutuu vaikka tänne metalliosiin, että se tekee sen kalvon sitten tuohon metalliosaankin päälle. Ja sama homma on noissa kumisissa törmäyslistoissa sun muissa, niin tämä aine ei sillain niitä vaurioita. Ja tämä nyt tiedän varmuudella, että tämä pinta on puhdas tässä demoveneessä. Mutta nyt kun odotellaan pari minuuttia vähän seuraalle, että kuinka se alkaa siinä kovettua, niin eli ennen tuotakin tätä kuluttajapinnotetta, ennen kuin se levitetään myllytyksen jälkeen, niin se täytyy putsata joko jollain rasvanpoistajalla se kaikki töhnä vanha vaha, etenkin jos jotain silikoonipohjasta on ollut aikaisemmin siinä, ja kiilotusainejäämät, niin Mirkalta löytyy tämä Marine Final Finish. Tämä sisältää pikkusen ipapropanolia, niin tällä putsataan se pinta läpi, että siinä ei ole varmasti enää mitään rasvoja tai epäpuhtauksia siinä pinnassa jäljellä. Ja tosiaan
kaikki mitä tuohon kuluttajapinnotteeseen tarvitaan, niin löytyy tämmöisestä pinnotekitistä Surface Protection. Kaikki pitää olla englanniksi, vaikka suomalainen tuote ja Suomessa ollaan, mutta tästä kitistä löytyy tosiaan niin tämä Final Finish, sitten löytyy tämä Marine Shield, pesusieni tuon Marine Shieldin levittämiseen ja sitten 5 kappaletta löytyy näitä suuria mikrokuituliinoja. Ja jos se nyt ihan väärin muista, se oli nyt täällä messuilla Maritimillä 79€ on tämä messuhintana. En tiedä vielä, mikä on, tulee olemaan OVH, kun tämä saapuu kauppoihin lähitulevaisuudessa. Ja noin 54 on luvattu, että tuolla pystyy käsittelemään tuolla yhdellä kitillä. Eli hyvinkin riittää tämän kokoiseen veneeseen. Ja täällä nyt huomataan, kun mä levitin tämän vahan tähän, ei vahasta puhuta, vaan Pro Shieldistä, eikä Pro Shieldistäkään, vaan tämä ammattilaisaine. Niin tämä alkaa kuivua, se näkyy ikään kuin, kun se on tiettyyn suuntaan pyyhitty tuohon pintaan, niin se muodostaa tuollaiset ikään kuin pienet syysuunnat tuohon. Ja niiden syiden väliin alkaa muodostua noita pieniä vakoja. Ja kun se alkaa olla noin 5 milliä toi vako tuossa, niin siitä tietää, että se alkaa niinkö kovettua siihen sen verran, että sitä voi alkaa jo putsaamaan pois. Ja nyt jos vielä puoli tuntia tässä ihmeteltää sitä, niin sen jälkeen se olisi ihan hiottava pois. Ja mä otan siihen 2 mikrokuituliinaa tällain taiteltuna, että voidaan aina kääntää puhdas pinta siihen. Ja sen tuntee tässä, kun tää pikkusen laittaa niin kuin hanttiin jo ikään kuin tätä työntäessä, että se on alkanut tekemään sitä kovettumisprosessia jo siinä. Parin kertaan tästä pyyhkästään. Ja tässä on sillain, että kerran kun on pyyhitty tällä mikrokuituliinalla tuo läpi, niin tämä on sitten entinen mikrokuituliina, että tätä ei voi enää käyttää mihinkään. Tämä muuttuu aivan koppuraksi. Aivan koppuraksi. Ja sama homma on oikeastaan tuossa, toi purkkikin, jos jätetään vaikka pariksi yöksi nytten auki jonnekin, niin se muuttuu ikään kuin sellaiseksi lasiksi se pinnote siellä, mikä on päässyt reagoimaan ilman kanssa. Mutta tämä ammattilaispinnote niin muodostaa pikkusen paksumman kalvon tuohon, entä tuo kuluttajaversio. Ja kuluttajamalli, jos haluaa, niin pystyy esimerkiksi ostamaan tämän pinnotteen joltain valtuutetulta ja koulutetulta asentajalta. Ja sitten kuluttajamallia pystyy joka vuosi uusimaan tähän ammattilaistuotteen päälle. Ja nyt se rupeaa olemaan siinä. Tässä nyt vähän huonosti näkyy tätä kontrastia. Olisi ollut ehkä ihan hyvä, jos olisi demoveneenä sellainen, niin kuin joskus aikaisempina vuosina on ollut, että sellainen, että voisi käydä ne kaikki prosessit siihen läpi, että näkisi vähän sitä kontrastieroa. Meillä on tuolla Maritimin messukojulla, siinä on pieni mirkaosasto, niin siellä on sellainen vanha vatori, missä on kasvanut hometta ja sammalta. Niin se on käsitelty mirkan tuotteilla läpi, niin siinä näkee sen, että minkälaisen jäljen niillä saa tehtyä parhaimmillaan. Tulkaa toki lähempää katsoa, tuossa näkyy noi pinnat, mitä on tästä tonne päin, niin tässä on nyt tämä pinnote, mitä on eilettään laitettu. Niin. Ja mielellään vastailen kysymyksiin tässä
samalla kun pyyhiskelen. Mut kiitoksia.